Niin, hyvää päivää vaan kaikille katsojille. Ja nyt tulisi tosiaan kasi ehjänä. Vika ei ollut kovin suuri, vaan aivan yhdestä pienestä pultista kiinni. Ja siitä sitten kohta lisää. Tästä tosiaan vielä etukorma ja irti. Ja tässä kävi yksi ammattihuoltomies, mikä on no, aika lailla eläkeiässä, niin kävi tässä huoltamassa tätä kasea ja iskankaan laittava, kun iskalla on käsi kipeä. Niin näin, ja sen seurauksena, kun iskalla on käsi kipeä, tässä jo etukormaa, ja kaipa se tässä joskus laitetaan seuraavalla viikolla, koska nyt on sunnuntai, niin, niin seuraavalla viikolla varmaan jossain vaiheessa. Ja vika oli semmoinen, että pulttikoneistosta kautta tasapainotuskoneista oli yksi pultti löysällä. Sen seurauksena hammasratas oli poorelta hypännyt sivuun, ja sitten sen seurauksena se tärinä tuli sieltä. Ja ihmettei se hammasratas olisi niinku tippunut sieltä pois. Ja jos hammasratas olisi tippunut, niin silloin olisi luultavasti öljypumppu nyt pettänyt, koska se oli joku öljypumpun jonkun, mikä akseli pyöritys hammasratas vai mikä liian olikaan. Niin oli sieltä vähän tipahtanut sieltä moottorista pulttikoneistosta. Että tästä tosiaan otettiin tuo öljypohja irti ja eka panssarit ja kartaani ja sitten otettiin moottoriöljy pihalla ja sitten tuo ja kyllä mä issimiri siellä juoksi. Ja sitten kun oli moottoriöljyt otettu, niin irrotettiin öljypohja ja sitten kahtattiin mikä siellä on vikana ja niin kuin sanoinkin, että en muuten sanonutkaan sitä, että etti sitä vikaa pulttikoneistosta ja vikaa ei löytynyt ja huomasivat, että oli pultti löyhällä. Ja sitten kun se hammasratas oli hypännyt poorilta, niin se oli vähän hammasratas mennyt silleen tavallaan hito ampia, niin voi mikä tuossa pyriseekään. Niin, oli se hammasrattaan ne tavallaan purupinnat, oli vähän silleen mennyt sileäksi, niin se kulmahiomakoneella tehtiin uudet urat siihen, niin rupesi vörkkimään nyt tämäkin, että ei enää tärise kaseja. Tässä on tosiaan sen takia lapio ja kärry perässä, kun eilen meidän kyläseuralla ajamassa maata pois leikkikentän uuden paikan tilalta. Teillä kyllä leikkikentällä varmaan tule ketään käymään. Ei nyt pahalla tietenkään tämä meidän kylää kohtaan, mutta koitella oikein häkeä ole, ketkä jaksaisi keinua ja ihmisiäkään oikein. Tosiaan sitten tänne vaihdettiin hydraulikkalohkoihin tiivisteet, ettei enää vuoja, kun oli pikkusen vuotanut. Ja näin, ei se paljon mitään öljyä vienyt. Ja etukorma ja tosiaan ollaan paaloja vähessä. Ja täällä voi tuulla aika mahtavaisesti, että toivottavasti mä en jotenkuten edes kuullut. Ja pitäisi tää kärrykin käydä viemässä pois, mutta näin. Ja sitten tänään oli aamupäivällä kuvaamassa sitä hakkuuvidia Valtrasta. Ja sitä oli muutama tyyppi pyytänyt siinä kyntövideossa, kun Valtra seisoi tässä näin. Niin pyysi sitä ja sitten tästä nevasta. No, aika musta perunapeltoa tää jälki. Mä se itsekin tiesin ja keväällä tää saadaan prima kylpökuntoon, koska tämä oli samanlaista perunapeltoa tässä. Niin miksei siitä nyt yhtä hyvä tulisi. Että mä jättiin tämä pelto silloin. Aurattiin, taisi olla melkein paskempaa jälkeä. Ja sitten keväällä kanukittiin kannot sitten jouskarilla, rullakarilla ja sitten jyrsimellä ja sitten uudestaan jouskarilla ja rullakarilla ja sitten kylvettiin ja sitten kerättiin vielä muutamia kantoja ja sitten jyrättiin joku sen päivän päästä. Jyrästä en ehtinyt kuvata, kun iskä teki sen kouluaikana. Tähän huonoon kyntyjäläkeen vaikutti se, että on nevaamaa. Vanha heinä tuomun, että se ei kunnolla käänny, että pitäisi olla jollain säret tuo pinta tuosta, että se olisi kunnolla kääntynyt. No miksei taurojakin säätämällä ja sitten olisi pitänyt olla nuo kuorimet tauroissa ja vaikka ja mitä. Ja sitten tässä oli aika paljon kantoja, että sekin vaikutti välillä ja märkyys ja kiekkuleikkurit saisi olla paremmat ja uudemmat ja terävemmät, että leikkaisi kunnolla ja no, aurat olisi tietysti pitänyt säätää erikseen nevaamaalla, mutta en tiedä, olisiko se kummentunut tästä paljon. Että kyllä mä oon ennen saanut priima jälkeen, mutta tämä nevaa on vähän erilaista kyntää kuin tuommoinen kivinen hietikko, että kyllähän se nyt paremmin kääntyy.
sieltä takaa kauhan sen telineenkin tai alustan maalasin, mikä oli paalinkaan telineen päälle tehty. Kohtakaa kyntövideo, niin näette. Mutta tästä kynnöstä sen enempää. Se on nyt tehty, mikä tehty. Ja lopputulos ainakin minua ihan tyydyttää, että tämä on meidän pelto, eikä kenenkään muu. Että kyllä sitä saa nyt välillä niin oma mielipiteensä tuo esille ja näin. Mutta monet sen vähän liian hyvinkin toi esille oman mielipiteensä. Tähän aina voi kritisoida ja kiitos kaikille, ketkä pisti sinne kommenttia, että siellä oli muhkeasti kommenttia ja näyttökertojakin tullut sille, että mitä siellä oli 20 000 näyttökertoa. Nyt asiaa pistetään keissi käyntiin ja nyt pistän tosiaan tämän käyntiin, niin näette, että ei enää kärise ja imuroja pitää koppia, tuo lapiakin heittää helvetti. Sehän käy kuin singeri konsana. Ja se on tosiaan semmonen sanonta vaan. Sitten tuon lapia käy vaan ottaa ja tää kärry käy viemässä pois tuonne. Ja joskus laittaa tähän se etukorma ja kiinni, mutta tämä video oli tässä. Niin ja kormikissa on tosiaan mehtäkärry perässä ja lokaasu jätetty pois. Tuossa nurkalla seisoo mehtäkärry. Sitä olin tässä äsken sanomassa, kiitos kun kahtoitte. Muistakaa tilata, laittaa kello päälle, saatiin ilmoitukset uusista videoista, niin se oli se moro.